Tervetuloa seuraamaan kanavointisarjaa. Jaksot tulee tiistaisin ja torstaisin, ainakin näin aluksi. Lueskelin tuossa Katin kirjaa Projekti Planeetta Maa tuossa yöllä ja ennen nukkumaan menoa sitten nukahdin ja se jotain aktivoi se kirja muussa näitä informaatioita. Osa mä oon niin kuin aikaisemmin kuullut ja oon lukenut tuosta kirjastakin ja että nämä niin kuin tukee toisiaan nämä informaatiot kyllä ja mut rupesi tulemaan sellaisia energiapaketteja, toi kirja aktivoi jotain. Nimittäin tuli vahva intuitio tai vahva niin kuin, pyyntö unessa ruveta nyt tuomaan näitä kanavinta ja julki. Ja ne tuli energiapaketteina, eli kun mä heräsin, niin mulla oli sellainen joku tietty juttu aina siitä unesta mielessä. Lähinnä sellainen tunne. Ja sitten mä sulin silmät, rupesin kanavoimaan, avaamaan sitä tunnetta, mitä se tarkoittaa, mitä siellä on taustalla. Ja samalla ottaa yhteyttä tuonne galaktisiin ystäviin, galaktisen federaation galaktisiin ystäviin, ja sieltä lähti avautua sitten, ja tuossa viime yönä avautui 4 pakettia, ja siinä kerrotaan niin kuin DNA-aktivoitumisesta, ja sitten erilaisista energiapaketeista, näistä miten näillä sitten avataan, eli mulle nyt annettiin energiapaketteja siitä näistä energiapaketeista, ja sitten siitä se vähän niin kuin lähtee avautumaan, tulee enemmän tietoa. Ja tosiaan 4 tosiaan tuli tuossa jo nauhoitettua, eli mä heräsin, tuli joku informaatiopaketti, puhuin sen puhelimeen, sitten mä taas nukuin ja sitten taas jatkoin. Eli näitä tulee sitten jatkossa tosiaan tiistaisin ja torstaisin, mulla on nyt 4 jo, niin mulla on 8 viikoksi matskua. Ja tässä sitten varmaan ihan rauhakseen tulee sitten, no kun se fiilis tulee, niin mä sitten nauhoittelen niitä ja sitten julkaisen sitten aktiivisesti, eli 2 kertaa viikossa mä en kuitenkaan floodaa mun kanavaa täyteen näitä. Mut joo, eli se on nyt tavoite sitten. Tervetuloa, tässä on eka jakso, joka kertoo DNA-aktivoitumisesta. Rakkaat ystävät, maan ihmiset. Näinä aikoina, kuten tiedätte, energia on välillä hyvin voimakasta ja se tuntuu teillä raskaana välillä. Joko johtuu siitä, että teidän kehonne vastaanottaa suuria energiapaketteja. Ja se fyysisesti muokkautuu, kuten tiedätte. Kuten monissa tietolähteissä Galaktinen federaatio on kertonut myös Katin kirjassa siitä ja Vespan kanavalla aikaisemmin myös, että teidän DNA ne aktivoituu. Kyllä, siinä olevat uudet alueet, 3. strandi aktivoituu, 3. kierre aktivoituu ja se teidän kristalli DNA-osuus aktivoituu. Tämä on vielä tietoa, jota ette täysin kaikki ymmärrä. Tai se voi kuulostaa hörhölle jopa. Vespakin vähän miettii näitä asioita, että onko tämä nyt kuulostaa mielenkiintoiselta, koska teillä ei vielä ole tapoja nähdä tätä. Mutta kuinka moni teistä on nähnyt edes tuplaheliksiä? Espa on hyvin tietoinen tästä, että ei juuri kuvio ole DNAsta, on yleensä taidejuttuja ja muita. Espa tietää, että on tätä AGGPBE jonkinlaista ketjua, mitä on sitten saatavilla, mutta hän ei ole mistään löytänyt kuvaa tuplaheliksistä. Joten onko se olemassa? Voimme sanoa, että kyllä,
Jokaisella on koodattu blueprintti. Ja se on aktivoitumassa. DNA aktivoituu. Kristallikeho aktivoituu. Tästä olemme nyt puhumassa. Vespalle annettiin unessa tietynlainen aktivointi, johon hän nyt kiinnittyy. Tässä ajassa opetus lisääntyy. Dianon aktivoiminen vie vielä jonkin verran aikaa. Muista pitää yhteys puhtaana. Meditoida, pitää itsestäsi huolta, juoda puhdasta vettä, niin kuin monesti olemme eri lähteissä kertoneet. Jatkamme seuraava kerta. Jos tuon tyyliset setit sua kiinnostaa, niin kannattaa tilata kanava, näitä tulee lisää. Ja videolla on myös linkki Suomen galaktiseen liittoon, missä on muutakin avaruusinformaatiota. Ja siellä voi halutessaan liittyä jäseneksi, niin saa jäsenlehteä ja lehtiä ja myös niitä aikaisempia kanavointeja, mitä ei ole tällä kanavalla julkaistu. Siellä on eksklusiivista kontenttia. Jos ne kiinnostaa, niin suosittelen siitä. Teetä löytyy myös, kuten tiedät.